Tultiin suon laitaan. Täällä oli vähän niinku se aamusuopaikka. Piti ottaa hattu päästä ja kuvata tällä kameralla. Aamusuopaikka, mutta ei ihan ehkä ehitty aamu suolle, eikä täällä kyllä oikein semmonen sointikelikään oo. Katellaan löytyisikö mitään. Ei oo vielä isompia kontakteja lintuihin tullut. Yhden teerenneen tuossa Isosuon päällä, mutta se täytyy sanoa, että on nämä maastot kyllä pikkusen mukavampia kävelläkö. Jotkut tommoset ranua pohjoisen yli-tyyppiset rimmit. Tämmöistä kuivaa kangasmettä. No, toisaalta täällä sitten on näkynyt niitä lintutakkaa. En tiedä onko siitä kiinni. No, katsella. Jos Unollissa olisi tänään yhdet haukut, niin se olisi jo eteenpäin. No niin, sit pomppas ensimmäinen teeri. Onko sillä haukku päällä? Se ehti koukata tonne oikealle, mutta katsotaan olisiko sillä toinen. Kukko lähti hajuut jäi. Tästä se jostakin pölähti se teeri. Tää ottaa jo etäisyyttä ainakin näin tiellä, missä on pitkä näköetäisyys. Kävi se 200 metrin päässä pusikossa. Pikkuhiljaa alkaa löytyä niinkö uskallusta. Jospa löytyisi vielä joku lintukin, että saatais kunnon haukku ja pääsis hiipimään. No niin, tänään ei saatu mitään, mutta semmoista se joskus on. Ihan runsaasti näkyy lintuja kuitenkin. Vähän tuo vuotias koira on vielä hökäile, mutta jospa se siitä lähtisi tekkeytymään. Ei meinannut oikein linnut pysyä haukussa, että lähti kyllä niinkö ja aika läheltäkin. Ja välillä oli jopa semmonen tilanne, että oli niinkö ukko teeri ja parvi. Lähti tihiästä metiköstä ja se taas mennä raukka vähän sekasi siinä, kun se ei oikein tiedä, mitään lintua se olisi haukkunut. Mutta ihan oli haukuyritystä kuitenkin ja eiköhän sitä pohojis vielä tekkeydy. Tai lapaset. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan.